Hei, katsotaan SKH-datavalvonnan talvikatsaus. Tänään meillä on aiheena huoltoyhtiöiden markkinaosuudet, hiekoitushiekat, lumenpudotukset ja todella mielenkiintoisena hieman erilaisena kaukolämmön hinnoittelu. Nimenomaan Helsingissä, mutta pätee varmasti koko vähintäänkin pääkaupunkiseutuun. Mennään asiaan. Huoltoyhtiöiden markkinaosuuksista ollaan tehty katsausta aikaisemminkin ja tilanne on hieman muuttunut. Tosin iso kuva ei juurikaan, mutta pientä muutosta siellä on. Tilastossa siis tarkastellaan sitä, kuka on taloyhtiön, mikä on SKH-isännöinnin isännöinnissä, niin mikä yritys siellä huoltotoimintaa tekee. Ja tietenkin ensimmäinen kysymys, mikä tilastoissa huomataankin, on se, että kaikissa taloyhtiöissä huoltoyhtiötä ei tietenkään ole, eli siellä on 47 taloyhtiötä, missä puheenjohtaja hoitaa niin sanottuja talkootaloja, 4 taloyhtiötä, missä on talonmies. Ehkä huomionarvoista se, että usein nämä omatoimitalot on vähän pienempiä taloja ja talonmiehet alkaa olla todella harvinainen asia. Varmaan sellainen yleinen työvoiman saatavuus, sitä kautta kustannustaso voi olla siellä käytännön järjestelyt niitä haastavia. Mutta vielä on talonmiehiä. Mutta miten nämä varsinaiset yritykset, huoltoyritykset, kotikatu edelleen siellä markkinaosuudeltaan kaikkein suurimpana meidän taloyhtiöissä. Tippunut on kyllä kotikadun markkinaosuus sitten viime katsauksella, eli muutaman vuoden. Kotikatuhan on aikoinaan yritysostoilla pääsääntöisesti ottanut tämän asemansa täällä. Ja sitten on hyvin paljon muita pienempiä huoltoyhtiöitä. Siinä on ehkä se niin kuin keskeinen iso kuva. Kotikadun rooli on merkittävä. Tietenkin kun he ovat niin markkinajohtaja, niin heitä pitää vähän normaalia tarkemmin katsoa. Ja viimeksi kun taidettiin katsausta tehdä, niin taisikin sieltä Pitäjänmäen pääkonttorin suuntanumerosta puhelin piristää aika kovasti, että mikäs. Toivottavasti nyt ei pirise. Mutta siis kyllähän Kotikatu, täytyy sanoa, heillä on iso markkinaosuus, mutta varmaan ihan syynsä siinä mielessä, että he hyvin tekevät työnsä. Totta kai tuollaiseen massaan mahtuu paljon kaikenlaista. Yleisestihän maailmassa niin Kotikadun niin kuin kaikkiinkin, mutta ehkä aika paljon Kotikadun tätä erillisvelotusasiaa kritisoidaan silloin tällöin. Varmaan joskus ihan aiheesta, mutta toisaalta täytyy kyllä sanoa, että kyllä sellainen yleinen näppituntuma on myös sitten osittain se, että jos pyydetään, niin tapahtuu. No, se sitten tietenkin näkyy ehkä erillisvelotuksissakin, mutta se on ehkä semmoinen asia. Yleisesti ottaen, niin kyllähän se iso ongelma usein on se, että pyydetään, niin ei tapahdu. Että se vaivaa sitten ehkä enemmän taloyhtiöitä ja huoltopuolta. Mutta tällainen katsaus huoltoyhtiöihin, en tiedä, siellä nyt budjetointia tehdään, niin kuin tiedetään itsestäänselvä asia, niin ei se huoltoyhtiöiden kustannustaso, eikä minkään muunkaan kustannustaso varmaan alaspäin on menossa. Muutama erillisasia tosiaan sitten vähän tähän huoltotematiikkaan liittyen maailman. Tämä hiekoitushiekat, klassikko, aina kaikissa taloissa mietitään ja tietyllä tavalla naristaan, että miten tämä nyt voi olla näin, onko tämä normaalia. Ja no, sehän on tietenkin sitten tämä kysymys, että mikä on kuukausihinnassa, mikä erillishinnoittelussa. No, hiekoitusasiat varmaan joka vuosi vaihtelee aika paljon talon ja varsinkin kelien mukaan. Ja ehkä sitä ei kannata sinne kuukausintaa sen takia taloyhtiönkään edun mukaan laskea useinkaan. Pihan kokohan siellä on tämä päämuuttuja tietenkin, mikä siihen vaikuttaa. Mutta keskiarvona 1 200 € vuodessa. Ja tosi paljon on eroja taloittain. Tuossa näkyy tuo graafinen esitys, niin siinä yksittäinen palkki on yksittäinen taloyhtiö. Että aika tasasta pihan koon mukaan, voisin sanoa. Mutta että nyrkkisääntö normaali taloyhtiöhän on sellainen 38 huoneistoa, niin 1 200 € vuodessa erillisvelotusta hiekoitushiekoista ja niiden poistoista. Siihen voi sitten suhteuttaa tätä asiaa. Toinen, lumenpudotukset. Yksittäiset lumenpudotuskerrat.
on otettu vähän erilaiseen tarkasteluun nimenomaan Töölö- ja Kallioalueella, koska sillä alueella, eli rakennuskannan luonteesta johtuen, taas on vähän erilainen kuin muualla, kun katon alla on suoraan usein kävelytie, niin asia pitää hoitaa ihan eri tavalla kuin ehkä toisessa tilanteessa. Yksittäinen lumenpudotuskerta, jos ei siinä katsotaan niin on keskiarvolta 1 500 € näissä kaupungin osissa. Vaihtelun väli on siellä 500–3 500 € per kerta. Ja ihan ne isännöllisellä erikoiskohteet, siis koonsa puolesta niin valtavat, että ne ei olisi sovellu tähän, niin on otettu pois tästä tarkastelusta. Tässä nyrkkisääntönä 1 500 € per pudotuskerta Töölön ja Kallion alueella. Itse asiassa lumenpudotuksista vielä sen verran, että miten tämä kokonaisuus menee sitten, jos katsotaan Töölön ja Kallion ulkopuolelle koko meidän isännöintikantaa, melkein kaikissa taloyhtiöissä tehdään lumenpudotuksia enemmän tai vähemmän. Vaihtelun väli per vuosi on sieltä 23 000 € yhteensä vuodessa, 23 000 € aina päätyy sinne nollaan, mutta ne on poikkeustapauksia. Päätyy sinne ehkä 500 € vuodessa. Keskiarvona siellä taisi olla noin 3 500 € vuodessa keskimäärin. Mutta yksikään talo ei ole keskimääräinen, mutta siitä saa nyt sitä suuruusluokkaa siihen. Mutta ehkä ihan kyllä se oikea näkökulma miettii, että onko tämä meidän taloyhtiössä nyt oikea suuruusluokka, niin yksittäisen pudotuskerran kautta ja sitten siitä eteenpäin, että kuinka monta sellaista hetkeä tänä talvena on ollut, että on ollut pudotuskerran tarve. Huoltoyhtiöllähän on huoltosopimuksen mukaan pitääkin olla vastuu lumen tarkkailusta ja näin ollen valta tehdä tarvittavat pudotukset akuutissa tilanteessa ja ennaltaehkäisevästi. Se rooli taloyhtiön hallituksessa kannattaa olla tarkkaileva, ei kontrolloiva. Hyvä, mutta sitten meidän viimeiseen aiheeseen nyt, eli kaukolämpö. Ja nimenomaan nyt tarkastellaan Helenin, eli Helsingin kaukolämpöasiaa. Siinä taustana nyt se, että Helen muutti juuri hinnoittelua niin, että enää ei ole kvartaalihinnat, vaan on kuukausihinnat. Eli joka kuukausi kaukolämmön yksikköhinta euroa per megawattitunti muuttuu ja uudet hinnat vuodelle 2024 on tällaiset. Siellä ehkä keskeistä nyt huomata se, että heinäkuussa on ton hintaista 39 € per megawattitunti ja sitten tammikuussa kaikkein kalleinta 127 € per megawattitunti. Eli kolminkertaistuu noin suunnilleen pohjalta huippuun. Tämähän on ihan avoimesti sanottu ja ymmärrettävä, että Helen pyrkii tietenkin niin kuin saamaan sen paremmin täsmäämään tämän hinnan siihen heidän kulurakenteeseensa, niin kai on. Mutta sitten on ihan mielenkiintoinen miettiä tätä asiaa sitten näin, että kun Helen myös avointa dataa tuottaa siitä Helsingin heidän kaukolämmön tuntitehoista, niin sieltä huomataan vähän samantyyppinen kuvio. Tässä taitaa olla talvi 21, pikkasen talvea 22, kuinka paljon Helen nyt sitten sitä kaukolämpökapasiteettia siellä jossain takataskussa pitää olla, niin mennään siellä 2500 lähes 2300 megawattituntiin heidän tilastojen mukaan huipputuntina, vuoden kovimpana tuntina. Tai on menty talvella 21, oli aika tyypillinen talvi siellä. Ja tämähän on nyt sitten huomioon arvosta, että kyllähän tuo tuntiarvot heittelee todella paljon ymmärrettävästi ja kuitenkin näitä huipputehoja tuntitehoina katsottuna, niin Helsingissä on aika vähän. 5,7% tunneista on tällaisia, kun mennään yli 1500 megawattitunnin tarpeen. Ja talvella 21 oli itse asiassa harvinaisen pitkä tällainen tosi kylmä jakso. Tosi kylmä pakkasjakso, varmaan oli alle
taas oli parikymmentä pakkasta pari viikkoa tuossa. Marraskuun lopusta joulukuun 10. Ja toi on varmaan se hetki, milloin rahat palo. Ainakin toi on se hetki, mihin varautumisessa voisin kuvitella, että energiayhtiön rahat palaa, koska pitää olla varmaan voimalaitoksia reservissä, että tuosta 2-viikkoisesta selvitään. Ja nuo on varmaan niitä, olematta nyt asiantuntija, niin ihan yleisellä järkeilyllä, niin nuo on noita hetkiä, mihin varautuminen tuottaa todella paljon kustannuksia, näkyy todella vahvasti siellä kaukolämmön hinnassa tavalla tai toisella. Että pohjalta huippuun tuntikulutuksissa, niin Helenillä tämä arvo on 8-kertainen pohjalta huippuun, kun hinnoittelussa pohjalta huippuun on vain 3-kertainen. Onhan tässä tietynlainen epäsuhta vieläkin, että kannattaa ehkä miettiä, että mihin suuntaan toi voisi olla menossa tulevina vuosina tuo hinnoittelu, en tiedä. Ja ei tiedä kukaan, mutta tämä on hyvä huomata, että onhan siellä vieläkin tuollainen ero olemassa. Matemaattinen yhtälö varmaan ei tietenkään ihan noin yksinkertainen ole, että onhan siellä Helenilläkin tämä, niin kuin kaukolämpöyhtiöllä melkein kaikilla taitaa olla vesivirtamaksu siellä taustalla, mikä on joka kuukausi läpi vuoden vakio euromääräisenä per taloyhtiö pyörivä maksu, mikä kerran vuodessa automaattisesti määritellään sen mukaan, mikä oli vuoden kovin tuntikulutus siinä talossa. Ja varmaankin sillä sitten pyrkivät tietenkin tätä saamaan aikaiseksi, että kokonaisuudessaan Helsingissä yksittäiset tuntitehot tulisi alas, jotta varmuuden vuoksi kapasiteettia ei tarvitsisi niin olla. Voisin kuvitella. Että ihan hyvä pohtia, jos on asiat kiinnostunut, mitäköhän tässä tapahtuisi, jos kaukolämpö pikkuhiljaa siirtyisi samantyyppiseen hinnoittelujärjestelmään kuin sähkö on siirtynyt tämä pörssisähkö. Ja näin, pörssisähköhän on hyvin tehokkaasti ohjannut kyllä sitä, että sitten siellä huipputuntien kulutusta tiputetaan, että mitenköhän tässä kaukolämpöpuolella mahtaa tulla käymään ja mikä voi olla taloyhtiön keino varautua, jos maailma tuohon suuntaan menee ja miten talousarvioissa tällaisia asioita pitäisi huomioida. No keinohan on helppo. Siellä on jokaisessa kaukolämpökeskuksessa maksimitehon rajoitin, mutta mitä sitten tapahtuu, että sitten tietenkin päästään pohtimaan, että pitkillä 2 viikon pakkasjaksoilla, niin annetaanko ne huoneistojen silloin lämpötilan hieman tippua vai ei, ja miten se yksittäinen taloyhtiö siinä käyttäytyy. Ja näin, mutta tässä varmaan aika hyvä datasetti asian pohtimiseen. Nämähän on kaikki arvailuja niille, ketkä arvailla haluaa. Mutta kiitos tästä, että pääsin jaksoit näin pitkälle meidän datavalvomon talvikatsausta katsoa ehkä ja toivottavasti tästä sinne tulevaan talousarvion laadintaan tai muihin erilliskysymyksiin, niin vähän kättä pidempään saa. Faktat on aina tietynlaisia ja keskiarvot on aina keskiarvoja ja mikään ei ole ikinä keskiarvon mukaista ja tilastot on mielenkiintoinen maailma. Moi moi!